kamera käy. Siinä olisi tommosen sirkkamallin tukijalkojen korjausoperaatiota hakkisouvarista. Sitä on kotitarpeena parsittu enemmänkin kuin yhdesti. Siinä on pääskynpesä. Ja romujen poistolla ensin liikenteeseen. Sitten vähän uutta osaa sorvattuna, leikeltynä, plasmattuna. Ja uutta tappia siihen. Ja sitten pääsis pikkuhiljaa niin kuin kokoonpanovaiheeseen, sovitteluihin. Sylinterin varteen uusi silmä. Vanhaan tai toiseen tukijalkaan tuli nuo vanhat sivuläpät ja toiseen tukijalkaan piti tehdä uudet. Mutta kaikki uudet holkit ja helat ja tapit, mitkä nippanappa passaa kuumennuksen jälkeen vielä paikoilleenkin. Ja siinä on vähän niin kuin lopputuotetta näkyvillä ja koe käytettynäkin. Toimii. Ja mukamastaan siellä ei tunnu hirveästi välystäkään. Sitten oli tuo kuormamme vakkain vielä kääntynyt solmuun, niin sen oikaisu vielä rässillä. Ja tuommoinen rässikin on tullut tehtyä. Siitäkin voisi jonkunlaisen videon tehdä pian. Valmis tuote. Ei muuta kuin kovaa ajoa.